Saapa nähdä mihin asti sikaraksi. Ihan hyvä näköinen heitti. Tervetuloa seuraamaan HCDG:n reikäpelien finaalia vuosimallia 2021. Tänä vuonna reikäpelin finaali pelattiin kuvan kauniissa köykkyrissä. Media mikä läpimänä. Siellä lakkaa pullin pojalla puntti tärisee, lakkaa putti pitenee. Come on. Hyvä semmonen suomalainen laatusuklaa. No samoin kuulosti, kun tuntin näitä kameraspeksiä itellä, kun katsoo jonkun perheen hänen tai tyttöästi aikaisessa frisbeegolfissa. Usko ne välillä suomi. Oi, oi. Se oli semmonen reikäpeli. Siis mä en oo nähnyt tätä etukäteen media. Paitsi olihan mä toki kuvaamassa, mutta joo. Sä et ollut nähnyt tätä aikaisemmin. En, enkä tiennyt lopputulosta, että... Ai vitsi, se on kyllä... Mä kyllä luulen, että mä oon niin mörrissä tuolla, että... Se on ihan sama, onko sitä autissa vai... Follow flight tulossa.